No niin, moro taas. Tänään kuten näkyy, niin istuskellaan E36 Bemarin ratissa ja aika rujoon sellaisen. Niin tänään mä ajattelin tässä videossani aloittaa ensimmäisen osan tästä budjetti autoruiskumaalaussarjasta. Mä ajattelin kuvata koko tän homman ja pitää ylhäällä kaikki kulut, että mitä menee tällaisen mitä paljon menee rahaa tällaisen paskakasan maalaamiseen ja mitä on vaikeuksia ja helppouksia tällaisessa, että nyt tässä ekassa osassa niin aloitellaan ihan helposta ja revitään tarrat irti ja tällaista. No niin, no tässä on nyt alkuun työkalut mitä mulla on käytössä, eli puukko ja kuumailman puhallin, niin tällä näin tarkoitus, jos nää ralliraidat nyt repiä irti, niin voi alkaa hiomaan tätä autoa. Katsotaan miten helposti lähtee. Tarkoituksenahan siis olisi maalata tää auto mahdollisimman halvalla, että tää ei näyttäisi tältä. Ihan vaan harjoituksen vuoksi, koska mulla on täällä pikkasen parempi aihio tässä odottelemassa. Ja Bemarimiehet saattaa tietää, että kalypsorot vähän tiedään tästä lakkaviasta, niin olisi tarkoitus tuohon keltaiseen paskaan opetella mitenkä maalataan ja miten tehdään pohjat ja kaikki tällaiset ennen kuin ruvetaan tähän parempaa autoa tekemään huonosti, niin se olisi tämän sarjan tavoite ja mahdollisimman budjetilla ja halvalla yritettäisiin tehdä tää ja katsotaan millainen tulee. On se mukavaa kun helposti lähtee näköjään maalitkin mukana, niin mukava helppo homma alkuun. Katsotaan mitä tässä käydään menee. No niin, nyt alkaa tää puoli alkalalla olemaan valmiita. Tässä viimeisiä irrotellaan. Tää on ihmeellistä tää maali, jos tää pikkasen liian kauan tässä kattoo, niin tää kärveentyy tolleen. Mielenkiintoista. Kovin hyvää oo tää maali tässä, mitä tässä on päällä. Tää ei tässä kauaa mennyt koko autosta ottaa nää, ehkä vartti. No niin, nyt alkaa olemaan valmis tää homma, mutta kannattaa ehkä ottaa huomioon ennen kuin tätä rupeaa tekemään, niin muuttuvat sääolosuhteet ja ehkä kannattaa tallissa tehdä, kun kauhea tuuli, niin lentää kaikki tarrat, kaikki minne sattuu ja tulee aika kylmä ja lunta alkoi satamaan ja ihan suosittelee vaan kattoo joku paremman päivä kun tällaisia tekee, mutta tää nyt loppu kun aloitettiin, niin alta pois pääsee aloittaa hiontahommia. Ja niitä varmaan sitten ensi kerralla aletaan kattoo niitä. Että joo. Kiitos paljon. Katoitte ja joo. Moro.